Tervetuloa Hyvin vaikuttajat podcastin pariin. Tänään aiheesta mentalisaatio on mun kanssa keskustelemassa Laura Widenius, lastenpsykiatrian erikoislääkäri, psykoterapeutti, työnohjaaja. Sä oot myös mentalisaatioterapian täydennyskoulutuksia käynyt. Ja pakko, Laura, vielä mainita, sä oot viime vuoden perheterapeutti. Kyllä, kiitos. Kiitos kutsusta. Ihana saada sut tänään keskustelemaan tästä ihan äärimmäisen tärkeästä ja laajasta aiheesta. Mä itse ajattelen, että jotenkin mentalisaatio on ihan meidän humanalla työskentelevien ammattitaidossa semmoinen ihan kivijalka, voisiko sanoa. Mutta lähdetään ihan alusta. Mitä mentalisaatio on? Se on hyvä ja myös tosi laaja kysymys, ja mä ajattelen, että meillä ei oikeastaan edes ole yhtä semmoista yksiselitteistä yhdellä lauseella sanottua määritelmää, mitä kaikkea se on. Mutta jos mä vähän kuvailisin niitä ulottuvuuksia, mitä se mentalisaatio pitää sisällään, että se on ihmisen kykyä ja pyrkimystä ymmärtää omaa ja toisen mieltä. Eli kaikkea semmoista, mitä tapahtuu siellä ilmikäyttäytymisen taustalla. Pyrkimystä ymmärtää, mitä siinä vuorovaikutuksessa tapahtuu ja miten se oma olemisen tapa vaikuttaa toiseen ja toisinpäin. Eli vähän niin kuin kykyä ajatella semmoisia aika abstraktejakin mielen sisältöjä, tunteita, kokemuksia, kaikkea sitä, mitä tosiaan siellä ilmikäyttäytymisen taustalla voi olla. Miten mentalisaatio syntyy? Onko se jotenkin taito olemassa meillä jo heti syntyessä vai kehittyykö se siitä sitten pikkuhiljaa? No, se kehittyy pikkuhiljaa, eli meillä on syntyjään semmoinen pyrkimys hakeutua niin kuin toisen ihmisen kanssa kontaktiin ja hakea sitä vuorovaikutusta. Ensin ihan tosi pienillä yksinkertaisilla asioilla, katsekontaktilla, ilmeillä, eleillä, ihan jo silloin, kun ei edes semmoista keskustelukykyä pienellä vauvalla ole. Ja se lähtee kehittymään mentalisoivan aikuisen tuella. Eli me tarvitaan niitä kokemuksia mentalisoiduksi tulemisesta, jotta se oma kyky lapsilla lähtee kehittymään. Et tietenkin se vaatii monenlaisia kehityksellisiä ulottuvuuksia, eli jos sitten me puhutaan esimerkiksi ihan tosi vaikea-asteisesta autismikirjon henkilöstä tai henkilöstä, jolla on hyvin vaikea syvä kehitysvamma, älyllinen kehitysvamma, niin näillä henkilöillä niin kuin se kyky kehittyy rajallisemmin. Mutta lähtökohtaisesti kuitenkin mä ajattelen, että siinä on myös semmoinen toiveikkuuden näkökulma, että se ei ole mikään semmoinen ominaisuus, joka ihmisellä joko on tai ei ole, vaan että itse asiassa me voidaan kehittää sitä kykyä läpi elämän. Niin siinä on myös semmoinen musta aivan mielettömän iso toivon näkökulma ja ketä tahansa ihmistä, jos ajattelee niin kun sitä omaakin mentalisaatiokykyä voi kehittää, niin siinä on semmoinen myös kiinnostavuus tähän, että miten moniulotteiseksi se myös meidän ammattilaisten työtä voi tehdä, kun me voidaan itse omassa työssä myös kehittää sitä kykyä mentalisoida. Minusta on jotenkin hirveän tärkeä ajatus toi. Mä kans aina kun puhun mentalisaatiosta ja pohdin itse mentalisaatiota, niin omaa kuin asiakkaan, ihan mitä tahansa, niin mä muistutan itseäni, että se on ensisijaisesti taito. Niin, ja taito on semmoinen, että sä et voi koskaan olla siinä valmis, vaan sä aina voit löytää jotain, mitä päin taas mennä. Niinpä. Se on tosi innostavaa mielestä. Niin on, ja samalla sit niin haastavaa, että vaikka mäkin olen 10 vuotta ollut näiden mentalisaatioasioiden äärellä ja kouluttautunut ja perehtynyt asiaan ja kouluttanutkin aiheesta itse, niin silti aina tuntuu, että siinä on niin paljon sellaisia ulottuvuuksia ja sitä tutkitaan koko ajan tosi paljon lisää ja se on tämmöinen elävä ja kehittyvä myös tämä teoria, tämä mentalisaation teoria.
Että se ei ole mikään valmis olemassa oleva kiveen hakattu, vaan että kun koko ajan tieteellistutkimusta tulee lisää, ymmärrys tulee lisää, näistä mentalisaation pohjautuvista hoitomalleista tulee kokemusta ja tutkimusta lisää, niin me saadaan myös koko ajan lisää ymmärrystä siihen, että mitä kaikkea se on ja mihin kaikkeen sitä voidaankaan hyödyntää. Ja sen takia mä ajattelen myös, että kaikenlaisessa ihmissuhdetyössä, siis mitä vaan me tehdään, että se ei ole mikään terveydenhuollon tai terapiakentän juttu, vaan että se on missä tahansa ihmissuhdetyössä. Puhutaan me sitten niin kuin sosiaalialasta tai kasvatuksesta tai terveydenhuollosta tai vaikka poliiseista tai missä tahansa. Niin nämä on semmoisia ilmiöitä, joiden ymmärtäminen voi tuoda tosi paljon siihen omaan työhön ja myös omaan elämään tietenkin. Paljon semmoista lisää ymmärrystä ja syvyyttä lisää. Miten sä ajattelet tuossa meidän sosiaalialan arjessa, kun me tehdään asiakastyötä, on se sitten yksiköissä tai ihmisten kotona, minkälaiset olisi semmoiset kaikista tärkeimmät näkökulmat tämän mentalisaation kannalta? Mitä meidän tulisi pitää mielessä mentalisaatiosta asiakastyössä? No tosi hyvä ja tärkeä kysymys, ja ehkä mulla ihan ekana tuli mieleen just se, että vaikka asiakkaalla olisi jotain semmoista oireilua tai käyttäytymistä tai jotain semmoista toimintaa, mikä tuntuu hirveän vaikeasti ymmärrettävältä tai vaikeasti hyväksyttävältä, niin kaiken sen taustalla on kuitenkin semmoisia sen toiminnan tai käyttäytymisen ymmärrettäväksi tekeviä motiiveja. Että ne on jotain semmoisia hänen sisäisiä kokemuksia ja mihin voi liittyä niin kuin paljon semmoisia taustailmiöitä, joista me ei voida tietää heti. Eli että vaikka olisi jotain hyvin hankalaa, vaikka siinä vuorovaikutuksessakin olisi jotain hankalaa, niin sitä voidaan yhdessä yrittää paremmin ymmärtää just sen niin kuin aktiivisen mentalisoinnin avulla. Ja tietenkin mä ajattelen myös tärkeänä elementtinä se, että me työntekijöinä otetaan sitä omaa aktiivista mentalisointikykyä käyttöön niissä asiakastilanteissa, koska mallintamalla sitä mentalisaatiota ja antamalla niille asiakkaille kokemuksia siitä, että millaista se on, kun he tulee mentalisoiduksi. Eli me yritetään osoittaa kaikin tavoin niissä asiakassuhteissa ja vuorovaikutustilanteissa sitä, että me yritetään ymmärtää sitä heidän kokemustaan mahdollisimman tarkasti oikein, jolloin he saa kokemuksen siitä, että millaista se on, kun tulee mentalisoiduksi, ja se lisää myös sitä luottamusta siinä asiakassuhteessa ja se lisää myös sitten sitä kautta heidän kykyään ottaa sitä omaa mentalisaatiokykyä sit käyttöön omassa elämässä, omassa arjessa, omissa perhesuhteissa. Ainakin nämä tulee ekana mieleen. Toi on ihana tuo, kun sanoit, että yrittää, ja se on mun mielestä hirveän lohdullinen ja hirveän jotenkin toiveikas ajatus jo itsessään. Mehän ei millään koskaan voida ymmärtää ihan aidosti. Me ei pystytä ihan aidosti tietämään tasan tarkkaan, miltä toisesta ihmisestä tuntuu. Et me ei koskaan olla käyty samoja elämänkokemuksia tai tunteita tai tapahtumia läpi. Mutta jo se, että sä yrität ja sä niin kun, omilla sanavalinnoilla, katsekontaktilla, sillä sun tavalla olla kehossa ja siinä vuorovaikutuksessa, että kun sä kaikin keinoin niin kun yrität just niin. ymmärtää. Aivan olet asian ytimessä siitä mentalisaatioteoriasta myöskin, että yksi tärkeä osa siitä on myös se erillisyyden näkökulma. Että jokaisella ihmisellä on arvokas oma kokemuksensa, omat tunteet, omat ajatukset ja me ei voida koskaan ihan täysin tietää. Että me voidaan pyrkiä ja yrittää ymmärtää sitä mahdollisimman tarkasti oikein, mutta edes vaikka puhuttaisiin perheen
jäsenistä, ja jotka olisi kaikkein tiiviimmin siinä arjessa itseä lähellä, niin edes perheenjäsenet ei voi oikeasti täysin tietää. Että se on jo vähän niin kuin itse asiassa heikkoa mentalisaatiokykyä, jos sanoo, että mä oon ihan varma sun kokemuksesta tai mä oon ihan varma siitä, miltä susta tuntuu, että mä tiedän ihan tarkasti, miltä susta tuntuu, niin ei me oikeastaan voida koskaan ihan täysin tietää. Että tärkeää on nimenomaan pyrkiä ymmärtämään sitä. Toi oli hyvä esimerkki, minkä sä heitit, että mikä voi olla sitten, että miten se niin kuin epäonnistunut mentalisaatio niin sanotusti näyttää, että useinhan siinäkin on hyvä pyrkimys, että Kyllä. yritetään niin kuin osoittaa sitä empatiaa, mutta se voi sitten tehdä siitä vuorovaikutustilanteesta vaikean. Kyllä, just niin. Ja tässä yhteydessä tekee mieli sanoa myös siitä, että siinä mentalisaatioajattelussa ei edes pyritä siihen, että koko ajan kaiken pitäisi sujua jotenkin tosi sujuvasti ja koko ajan siinä mentalisaatiossa onnistua, vaan nimenomaan ajatellaan, että on elävää elämää se, että siinä vuorovaikutuksessa, puhutaanpa perheenjäsenten välisistä tai sit asiakastilanteista, niin se on ymmärrettävää, että tulee väärinymmärryksiä, tulee katkoksia, tulee väärin tulkintoja, tulee sellaisia tilanteita, missä se mentalisaatiokyky ei olekaan meidän käytettävissä. Että tulee erilaisia syitä sille, että vaikka ymmärtää toista väärin, ja se kuuluu elämään. Että enemmän siinä mentalisaatioajattelussa onkin tärkeää se, että miten me korjataan ne katkokset. Sitten kun tulee joku ristiriitatilanne tai väärinymmärrys, tai vaikka tunnetilat nousee tosi voimakkaaksi. Että jos ajatellaan vaikka ihan konkreettisesti sitä työtä, mitä arjessa tehdään ja että yritetään vaikka auttaa perhettä siinä, että heillä vuorovaikutus sujuisi jotenkin sujuvammin tai että jotain hankalia tilanteita olisi vähemmän, niin pyrkimys ei olekaan nimenomaan se, että ne loppuisi kokonaan tai että ristiriitatilanteita tai riitoja ei olisi ollenkaan, vaan että itse asiassa sen mentalisaation näkökulmasta keskeistä onkin se, että mitä niiden katkosten jälkeen tapahtuu, että miten me luodaan taas se yhteys uudelleen ja miten yritetään ymmärtää, että mitä tässä meidän välillä nyt itse asiassa tapahtuu. Ja musta siinä on myös semmoinen mua paljon puhutteleva teema se, että yritetään aina sit löytää se semmoinen yhteyden ja turvan näkökulma. Että sitä se hyvä mentalisointikyky kuitenkin tarkoittaa, että sit päästään lopulta siihen semmoiseen yhteyteen ja pyrkimykseen ymmärtää sitä, että mitäs tässä nyt tässä meidän riidassa tai mitä tässä väärinymmärryksessä tai jos ne tunteet nousee voimakkaaksi. Että tavoite ei ole se, että aina olisi jotenkin kauhean seesteistä tai että ei tulisi vaikeita tunteita tai semmoisia hankalia tilanteita, vaan nimenomaan sitten se, että löytyisi niitä keinoja palata uudelleen siihen yhteyteen. Ja löytää sitä ymmärrystä ja keinoja sitten palauttaa se yhteys ja semmoinen turva. Mitä konkreettista keinoa sä voisit heittää, jos on esimerkiksi kyse tämmöisestä jostakin asiakastilanteesta? Voin nyt ihan heittää omastakin työhistoriasta tämmöisen esimerkin, että olen huomannut jonkun asiakaskohtaamisen jälkeen, että okei, nyt mä saatoin tehdäkin vaikka jostain hänen, että millä tavalla hän tuli mun tapaamiseen, niin mä saatoin tehdä jonkun väärän tulkinnan siitä hänen käyttäytymisestään. Ja sit kun mä tein sen tulkinnan, että okei, no hän on nyt jotenkin tosi ärsyyntynyt, häntä ei kiinnosta tämä meidän tapaaminen tai hän ei nyt ole jotenkin sitoutunut tähän asiaan, että mä saatan vetää tosi niin kuin tommosia nopeita. Ja sitten mä myöhemmin hoksaan, että hetkinen, okei Hanni, se oli nyt sun mentalisaatiotaitos, joka ehkä nyt niin kuin petti tässä asiassa. Eli tuli semmoinen katkos, mentalisaatiokatkos. Joo. Kyllä. Miten sä ajattelet, miten lähtee hakemaan tämmöisen tilanteen jälkeen sitä yhteyttä?
No tosi hedelmällinen esimerkki, koska tämmöisiähän meille tapahtuu, kun me tehdään tätä työtä erilaisista syistä ja erilaisissa tilanteissa. Niin musta siinä niin kun yksi semmoinen, mistä voisi lähteä liikkeelle, olisi ensinnäkin se, että alkaa itse tunnistaa, että mitä on itselle semmoisia ehkä riskikohtia, missä näin saattaa tapahtua. Että milloin se oma mentalisaatiokatkos saattaa tulla. Liittyypä se väsymykseen tai omaan tarkkaavuuteen tai siihen asiakassuhteeseen liittyvään vuorovaikutukseen, niin se, että alkaa itse tunnistaa, että milloin itselle herkästi näitä tämmöisiä katkoksia syntyy. Ettei olekaan ihan ollut niin kuin hereillä siinä tai just nimenomaan se, että tuleekin tämmöisiä väärintulkintoja. Ja yksi näihin työskentelymalleihin liittyviä niin kuin tosi oleellisia taitoja on nimenomaan se, että uskaltaa sanottaa näitä tilanteita ääneen. Uskaltaa ottaa niitä puheeksi ja voi pahoitella, pyytää anteeksi, että hei, nyt mä huomasin, että nyt mä oon ehkä tulkinut tätä tilannetta ja sun kokemusta ihan väärin, että voidaanko pysähtyä ja palata siihen, että nyt mä oon että mä ymmärsin näin tai mä sanoin tällaisella tavalla, että mä oon tosi pahoillani, että nyt mä vedin ihan liian nopeita johtopäätöksiä, että pitäisikö pysähtyä uudelleen miettiä, että mä haluaisin itse asiassa kuulla tarkemmin, että miten sä tämän oikeasti koet. Että voi pahoitella, voi pysähtyä, palata siihen tilanteeseen ja sillä tavalla korjata sen. Ja yrittää luoda näistä vuorovaikutustilanteista niin turvallisia, että asiakas pystyy palaamaan siihen ja ottaa puheeksi ja tuoda sitä omaa kokemustaan. Ja tietenkin tämä voi vaatia semmoista luottamusta. Et me puhutaan myös tässä mentalisaatioteoriassa tämmöisestä episteemisestä luottamuksesta, mikä on hirvittävän tärkeä näissä asiakassuhteissa. Et se on vähän enemmän kuin mikä tahansa luottamussuhde, vaan että se episteeminen luottamus erityisesti tarkoittaa semmoista kykyä luottaa siihen nimenomaan siinä vuorovaikutuksessa esille tulevaan tietoon ja siihen toiseen ihmiseen sen tiedon lähteenä. Ja mä ajattelen, että se on vielä ihan niin kuin erityinen luottamuksen osa-alue, mitä me siinä asiakassuhteessa on tärkeä vaalia. Eli just se, että jos tulee tämmöisiä väärinymmärryksiä, niin just siihen semmoiseen luottamukseen ja turvaan panostamista. Ja semmoisia hyviä keinoja siihen on nimenomaan semmoinen empaattinen validointi. Eli just tämmöisessä, Hanni, sun kuvaamassa esimerkissä, että voi suhtautua siihen asiakkaan kokemukseen, että jos hän loukkaantuu tai närkästyy siitä, niin voikin empaattisesti validoida sitä hänen tunnettaan ja sitä kokemusta, että on kyllä tosi ymmärrettävää, että kun mä tein tällaisen tulkinnan, että sulla herää tämmöinen reaktio, että on tosi ymmärrettävää, että sä oot loukkaantunut tai hämmentynyt tässä tilanteessa, mikä meidän välille syntyy. Eli se empaattinen validointi ja se, mitä ihan tuossa alkuintrossa vähän jo sanoit, että se, että miten me voidaan siinä vuorovaikutuksessa panostaa erityisesti siihen kaikkeen, mikä on sekä verbaalisella että non-verbaalisella tavalla viestittää sitä pyrkimystä ymmärtää, että on se katsekontakti, on semmoinen puhumisen tapa, äänen sävy, ja ihan se kehollinenkin läsnäolo, että kaikin tavoin yrittää viestittää sitä, että nyt mä oon läsnä, mä oon tässä tätä meidän kohtaamista varten ja mä todella suuntaudun sua kohti ja mun tärkein tehtävä tässä ja nyt on olla kuulolla ja yrittää asettua siihen sun kokemukseen niin, että mä mahdollisimman hyvin voisin niin kuin eläytyä siihen sun kokemukseen ja pyrkiä sitä kautta löytämään niitä keinoja auttaa ja tukea. Toi termi, mitä käytit, niin jotenkin hirvittävän tärkeä jotenkin myös siitä niin kuin asiakkaan oman asiantuntijuuden näkökulmasta. Niinpä. Että tämä on myös sellainen asia, mikä niin kuin meidän alalla korostuu tosi paljon, että ollaan välillä vähän niin kuin ristiriitaisessakin tilanteessa asiantuntijoina, kun meiltä odotetaan sitä, että me ollaan niin kuin tietyn alan asiantuntijoita, tiedetään tietystä asiasta, mutta nämä meidän ihmiset, nähän siis itsestään kuitenkin, he ovat itsensä parhaita asiantuntijoita ja sitä pitäisi mun mielestä
kunnioittaa ja vaalia. Just niin. Ja sinälläänhän just tämä mentalisaatioajattelu tukee sitä sen erillisyydenkin näkökulmasta, että vaikka meillä voi olla työntekijöinä se asiantuntemus, mutta me tuodaan se semmoisella tavalla, että sen mentalisaation työotteen kautta me asetutaankin siihen asiakkaan asemaan ja siihen yhteiseen yhteistyösuhteeseen semmoisella tavalla, että me ei olla mitenkään yläpuolella eikä me olla semmoisia, että me tiedettäisiin paremmin sen asiakkaan puolesta, vaan että me voidaan tuoda se oma ammattiosaaminen ja se asiantuntemus semmoisella tavalla, mikä sitten auttaa just siinä, että se asiakas itse saa sen oman äänensä kuuluville ja se hänen erillisyys ja se oma kokemus on arvokas. Ootkin tässä monella tapaa jo kuvannut sitä, miten se mentalisaatiotaitojen harjoittelukin, siis asiakkaiden kanssa, niin kyllähän se lähtee siitä ammattilaisen omasta mentalisaatiosta itsestään. Miten sä ajattelet sitten tämmöisissä tilanteissa, jos meillä on esimerkiksi semmoisia asiakkaita, joilla on esimerkiksi kommunikaation haasteita, eivät välttämättä puhu ollenkaan tai tarvitsevat erilaisia kommunikaatiota tukevia välineitä. Miten me voidaan jotenkin käyttää tätä mentalisaatioajatusta tämmöisten asiakkaiden kanssa? Hyvä kysymys ja myös ihan haastava kysymys, että mitä silloin, jos välttämättä kielelliset kyvyt tai se kommunikaatio ei olekaan käytettävissä samalla tavalla siinä vuorovaikutuksen palveluksessa. No, ajatuksia, mitä mulla tulee mieleen siitä, niin on tietenkin se, että miten me voitaisiin ymmärtää sit kaikkea sitä muutakin viestintää ja ilmaisutapoja, mitä tämä asiakas käyttää. Että mitä ne on ne hänen käyttämät ilmaisukeinot itsestään ja tukea niitä ja hyödyntää kaikkea sitä. Ja tietenkin myös jo se nonverbaalinen viestintä ja se, että vaikka ei sanallisesti viesti, mutta onko jotain muita semmoisia väyliä, miten me voitaisiin auttaa häntä saamaan sitä omaa kokemustaan kuuluville. Ja tietenkin ymmärtää se, että se on entistä haastavampaa meille ja se vaatii meiltä työntekijöiltä entistä enemmän sitä semmoista tietoisen mentalisoinnin käyttöönottoa. Eli silloin, jos semmoinen vuorovaikutustilanne soljuu keskustellen ilman mitään erityisiä haasteita, niin silloinhan me ei kauhean tietoisesti edes mietitä niitä asioita. Mutta semmoiset asiakkaat, joilla on erityisiä haasteita, niin se, että me vielä tietoisemmin ponnistellaan sen eteen, että me todella virittäydytään siihen vuorovaikutukseen ja yritetään erityisesti huomioida se, että se on asiakkaalle tavallista haastavampaa, niin se, että me otetaan se oma mentalisoinnin kyky aktiivisesti käyttöön, niin se on tietenkin myös yksi semmoinen työkalu tässä. Minkä semmoisen vinkin antaisit meidän työntekijöille, jos kokee, että haluaisi lähteä nyt tätä omaa mentalisaation taitoansa harjoittamaan? Mikä olisi semmoinen ihan ensimmäinen baby step, mistä lähtee liikkeelle? Yksi semmoinen, mikä heti tulee mieleen, niin on omat arkielämän ihmissuhteet. Että lähteekin niissä vähän tutkimaan niitä omia sellaisia reaktioita, että tulee itse tutummaksi sen kanssa, että mitä ne on ne semmoiset omat luontaiset reaktiotavat, kun kaikissa meidän lähisuhteissa meidän oma mentalisaatiokyky on koetuksella päivittäin. Eli niissä omissa läheisimmissä kiintymyssuhteissa tapahtuu mentalisoinnin katkoksia ihan tavallisissa arkipäivän tilanteissa. Voisi melkein jopa siitä ehkä lähteä liikkeelle tavallaan tutkimaan sitä omaa mentalisaatiota, että mitä itsessä silloin tapahtuu, kun tulee vaikka väärinymmärryksiä niissä ihan omissa arkipäivän lähisuhteissa. Tunnistaa sitä, että mitä itselle tapahtuu, että jos vaikka tulee joku tilanne, jossa omat tunteet voimistuu, että miten silloin reagoi. Mitä siinä omassa ajattelukyvyssä tapahtuu? Tunnistaako itse niitä omia reaktioita, omia ajatuksia, tunteita, omia kokemuksia? Ja miten hyvin pystyy niissä tilanteissa sitten myös
mentalisoimaan ja pohtimaan sitä toisen näkökulmaa. Koska se, että alkaa tulla itselle tutukseen ne omat mentalisaation katkoksen riskikohdat ja se, että mitä itsellä tapahtuu, niin sitten niitä on helpompi alkaa tuoda myös niihin asiakastilanteisiin. Ja tietenkin myös se, että ihan niissä työtilanteissa pohtii niitä omia työtapojaan, erityisesti ehkä sitä vuorovaikutuksessa olemisen tapaa. Et niistä me nyt tässä ollaan monia semmoisia keskeisiä elementtejä jo puhuttu, ihan näistä katsekontaktista, kehollisesta eleistä, ilmeistä, siihen miten asettuu suhteessa asiakkaaseen, miten voisi lisätä sitä semmoista empaattista validointia ja semmoista tapaa olla vuorovaikutuksessa, mikä lisää sitä mahdollisuutta myös asiakkaalle säilyttää se oma mentalisoinnin kyky. Eli niin, että jos sitten huomaa, että vaikka itsellä myös asiakastilanteissa jotkut tunnereaktiot voimistuu tai tapahtuu jotain semmoisia siinä vuorovaikutukseen liittyvää, niin se, että alkaisi tunnistaa niitä tilanteita. Että siitähän se lähtee liikkeelle, että sitten niitä työkaluja, miten niitä voi alkaa korjata ja miten alkaa tunnistaa asiakkaan katkoksia, niin se on ehkä sitten se seuraava steppi. Et se ensimmäinen on mun mielestä se, että ymmärtää itseään paremmin ja sitä omaa mentalisointiaan, koska sekin on niin moniulotteista, että mä ajattelen, että se on myös tosi vaativaa työtä, että oikeasti semmoisena mentalisaatiokykyisenä säilyminen näissä asiakaskohtaamisissa, niin se on tosi vaativaa työtä, vaatii tosi aktiivista mielen toimintaa ja se ei ole ollenkaan helppoa. Ja kuten tuossa jo aikaisemmin mainitsit, niin tämmöinen kiire ja väsymys ja mitä tämmöisiä ihan meistä riippumattomiakin asioita tässä meidän elämässä on, mitkä haastaa sitä meidän mentalisaatiotaitoa. Ja sitten itse tuosta asiakastyöstä myös ehkä huomannut niitä omia katkoksia tai alkanut löytää niitä katkoskohtia just tämmöisistä ajatuksista, että jos huomaan, jään kiinni itselleni siitä, että saatan ajatella vaikka asiakkaasta, että no hän teki ton tahallaan. Tai niin kuin, että toi tunteenpurkaus tuli ihan niin kuin jostain tyhjästä. Kyllä. Niin nämä on ehkä semmoisia ajatuksia, mistä mä huomaan, että okei, nyt Hanni, toi sun mentalisaatio katkesi. Joo, just niin. Ja sitten just tuommoinen tilanne vaikka, että mikä voi olla myös perheissä aika tyypillinen, tai niissä asiakasperheissä, joita me autetaan, että joku tunnereaktio perheenjäsenellä tulee ikään kuin tyhjästä. Niin jos niitä pysähtyy tarkemmin miettimään ja tutkimaan ja ymmärtämään, että mitä siellä itse asiassa onkaan taustalla, niin voi alkaakin tavoittaa sitä, että ei ne ole ihan tyhjästä tullut. Että siellä onkin joku mieli sille, että se voi liittyä jonkun perheenjäsenen mielen sisäiseen omaan prosessiin tai johonkin vuorovaikutustilanteeseen, mitä on tapahtunut sitä ennen. Et silloin se käyttäytyminen saa mielen. Tosi ihanasti sanottu, Laura. Pidämme mielet mielessä. Voisiko se olla tämmöinen kiteytys tästä meidän laajasta mentalisaatioajatuksesta? No ehdottomasti. Se on tosi keskeinen ajatus ja kun mä ajattelen, että me ollaan nyt näistä kohtaamisista puhuttu mentalisaation näkökulmassa, niin se on just sitä, että pidetään niin kuin oma mieli ja toisen mieli mielessä. Kiitoksia valtavan paljon, Laura Widenius, tästä keskustelusta. Kiitos.